riskiottaminen merkkaa mulle sitä, että silloin mennään päin pelkoa, etten poika mikä on rohkea, jos ei pelota. Oikeasti riskinottamisen hetkellä me ei yleensä tarvita kuin 5 sekuntia tai 20 sekkaa tai mikä se onkin. Jos mä sanon itteni irti tai jos mä lopetan parisuhteen tai jos mä aloitan parisuhteen, niin sä tarvitset sen hetken, sen yhden kysymyksen tai yhden lauseen ja se on siinä. Jos me mennään tekemään sellaisia asioita, mitkä oikeasti on meille suuri muutos, niin se on väistämättä sellainen tilanne, että se pelottaa. Jos se muutos ei ole merkityksellinen eikä se ole iso, niin se ei jännitä eikä pelota, jolloin se ei ole riski. Mun motto on jollakin tavalla se, että uskalla pelätä. Ja miten pitäisi kaikkien pelätä, mutta mulle se sopii ehdottomasti, koska se ajaa muutokseen ja se ajaa vapauteen ja vapaus on mulle tosi tärkeä.